sauvasi ja ojenna kätesi meren ja halkaisi se niin, että israelilaiset voivat käydä meren poikki kuivaa myöten. Moïse a délivré le peuple wana. Moses meni ja vapautti Israelin kansan. Peuple est venu d'Égypte. Israelin kansa lähti pois Egyptistä. Tämä peuple meni kotambola. Ja tämä kansa kulki. Pasapusana penea mai. He lähestyivät suurta merta. Bayote na simamba. Sitten he tulivat takana, että Egyptistä tuli. Farao tuli sieltä takaa. Tämä peuple muni nini wana. Kun tämä kansa näki tämän Peuple asian, baruki Moïse. niin kääntyivät Moosesta vastaan. Mooses, mitä sä teit meille? Vaikka me kärsimme Egyptistä. Mutta siellä oli paikka, johon meidän olisi voitu haudata. Niin meitä haudataan täällä erämaassa. Mitä sä teit meille, Mooses? Mooses kertoo, että Jumala puhui hänelle. Jumala katsoi sitä uskoa. Mooses tiesi kaikkia kokemuksia, mitä hän koki. Hän muisti, mitä Jumala sanoi, että Mooses vielä tulee olemaan sinun kanssasi. Mooses katsoi kansaa. Hän sanoi kansalle. Älkää peljätkö. Pysykää paikoillanne. Niin te näette, mikä pelastuksen Herra tänä päivänä saattaa teille. Tänä päivänä Jumala teidät pelastaa. Nämä egyptiläiset, mitä te näette tänään, ette enää koskaan tule näkemään heitä. Kun Jumala näki sen usko, mikä Mooseksessa oli. Kun Jumala näki, miten Mooses puhui kansalle. Jaessa 4 sanotaan. Moïse a dit l'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Mooses sanoi, Herra sodi teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Verset 15, Herra sanoi Moosekselle. Miksi huudat minulle? Mitä sä haluat pyytää multa muuta? Sinulla on valta. Sulla on kaikki, mitä mä oon antanut sulle, Mooses. Sanoin sinulle, että susta tuli Jumala tämän kansan käsissä. Sinulla on valta, Mooses. Miksi huudat minulle? Jumala sanoi, sano israelilaisille, että ne kävelisivät. Ja 16, nosta sauvasi. Ojenna kädesi mereen. Ja halkaise. Les Israélites entreront au milieu de la mer à pied sec. Niin, että israelilaiset voivat käydä meren poikki kuivaa. Älä sano mulle mitään, Mooses. Olen antanut sulle valtaa. Sano kansalle, että kävelkää. Siinä ota vaan se sauva. Ota sauva. Ja lyöstä veteen. Ja tää vesi aukeaa. Ja kansa pääsee kävelemään. Bien-aimé, surtout nous devons comprendre la situation où il y a facilité. Me voimme voida miettiä tilanne toilla koulu mikä helppo. Koska kansa näki edessään vettä. Ja se oli heille niin kuin mahdotonta, että he eivät voisi mitenkään löytää vettä. Ja takana siellä oli egyptiläiset. He varmaan ajattelivat, että hei, nyt meidän elämä on loppu. Nyt me tapetaan ja me kuollaan tänne. Mutta Jumala olisi näyttää Moosekselle, että te olette minun kansani. Minä olen antanut teille voiman, vallan. Te voitte muuttaa tämän maailman asioita. Ystävällä on täällä tänään. En tiedä, mikä sinua pidätteli, mikä sinua häiritsee. Ehkä sä ajattelet, että sun elämä on sä haluat mennä eteenpäin, mutta sä et pysty menemään. Sä haluat mennä taaksepäin, et pystyt mennä taaksepäin. Sulla on täynnä paljon ongelmia. Eikä sulla on paljon sairauksia. Ja lääkäri sanoo, että ei ole mitään ratkaisua, että sä kuolet. Sä et tiedä, mitä sä voit tehdä. Sä oot saanut kaikenlaisia lääkkeitä. Et vaan parane. Meneekö eteenpäin? Vaan meneekö taaksepäin, koska missä ei ole ratkaisua. Mutta sinun Jumalasi. Hän antaa sulle valtaa. Silloin kun Jeesus rukoili, hän sanoi Johanneksen kirjassa, hän sanoi, Isä, minä annan heille sinun sanasi. Anna heille sinun
Nous avons la parole. Moïse a ce qu'il a dit. Mais rien n'était possible à notre Dieu. Rien n'était possible à notre Dieu. N'a pas si témoignage c'est passé dans Jean Hao. Bien aimé, la table mingi na kati ya boka fela le côté ya sambala. Na mona ndenge nzambe asa ko guérir batu na kati ya fela. Samba sa juste. Samba sa juste. Na zaki une fois na mboka Rovaniemi. Na zote ya sambala. Na mona kwa mwasi aye, il fallait qu'on prie pour naye. Et là tous les mots ça peut dire quoi la c'est pour la. Tant on a prié pour naye sili. Comme on le c'est pour la c'est sur les oreilles. Alors bien nga que papa nanga na maman nanga baza ko divorcer lelo. Asa na mona ta on voit le matin à côté avec maintenant. Lelo baza ko divorcer. Kana nene roa. Et tout ça là passe na motema que papa nanga baza ko divorcer. Mon que ça qui a su la mais c'est comme voir. Alors bien na tangi na journal. Balobi tuma miezi moko azakoya kote yao. Si le sang de yux tuma miezi sur le sang na tane. Mama, ataka kuna suka ya divorce na yo. Oya libala na yo. Oko kendete oyo ka samana. Ya masalo ayeta. Est que vous ne pouvez pas contre le mayuma na sana. Tana na zai ko prêcher. Ya kuna sawa na zai. Nazo kuna mama moko fane kuna azakolela. Si le yux sinone. Azakolela. Mbala moko mama wana atelemaki ayaki. Okondelaki mpona ye. Alobaki lokomoka motuya. Alobaki nzambe akumisama. Nakokoma so libala te. Nzambe azali capable abikisa libala na yo. Nzambe aza capable abikisa vie ya bana na yo. Nzambe aza capable achanger situation financière. Zala na confiance en Nzambe. Zala na confiance. Namona namboka Nilsia. Nazalaki na ndeko nanga yuani hapo nene. Namona ndenge mama aye alobi azana cancer. Nazalaki 3 semaines ya enseignement. Première semaine maman on a hier alobi azana cancer. La dernière semaine maman on a hier alobi auti contrôle na hôpital. Docteur a yebisi que cancer na yebisi. Sabe wana eloko moko teza impossible pour lui. Nala sabino ser buka zalewa. Ser buka azalaki awa ko abimi aki rendez-vous. Azalaki na cancer. Azalaki awa nande na telemisa ye bomo. Max asiota. Alors bi nyonso azalaki na bango. Bakufa.